tytöm. Joo, no meistä tuli tällainen junkka ja... Sillä se on aika kuluu vittu. Joo. Tässä kävi tällä kertaa näin. Mä teen paskaa työtä bussivarikolla. Muuvattiin on niin vielä koulussa. Ja Aku ei enää puhu meille. Ja jäpää me ollaan vielä yhteyksissä, mutta niin. Erroin sitten kotiin ja Peetokin on vielä olemassa ja Giere ja Nilsiä mä näin viimeksi sairaalassa. Ja tällä kertaa näin ehkä seuraavassa elämässä menisi vähän paremmin nämä asiat, joo. Mutta tällä kertaa niin hommat hoitu tällä tavalla. Ja ehkä musta tuli vielä presidentti, mutta Lukas Heidäs over there. Sama se, mitä mä niinku toivoin silloin. Älkää. Niin, elämä on nyt vaan tälleen. Että... Joo, että... Toivottavasti niin hommat parantuis tästä ja niinku... Voittaisin niin tossa lotossa vaikka. Mutta... Joo. Joo. Asiat on niinku vähän niinku silleen täällä hetkellä. Akukin vaan sneak dissas meitä Twitterissä ja... Jos Saku näet tän videon, niin voit sä kertoa, että oliko se niinku meille tarkoitettu sille niinku... Me haluttais kyllä niinku puhua sulle vielä. Mut riippuu vaan niinku susta.